Joo, tässä taas. Yleensä kun maat julkaisee talouslukuja, ne kertoo, että miten aiemmin on mennyt ja ne antaisi vähän suuntaa, että mihin ollaan menossa. Joo, no yleensä ainakin länsimaissa ja muissa, niin kannattaa suhtautua lukuihin vähän epäluulolla, koska no, niitä voi olla vähän muokattuja. No, niin ne on Kiinassakin, jos meillä olisi ne. Tässä on nyt hieman juttua, kun Kiinan tämä hieno puoluekokous on kesken tässä vaiheessa, niin se on jättänyt vähän julkaisematta niin kuin bruttokansantuotteen kehittymistä tästä niin heinä-elo-syyskuussa, että tilastoja ei ole tullut, että samoin on myös asuntomarkkinaluvut ja kaikki muutkaan jäänyt vähän no, mainitsematta, ja kukaan ei kerro, että milloin nämä luvut julkistetaan. Niin, ei niin kuin yhtään epäilyttävää. Niin, eihän Kiina kerro mitään näistä ikävistä asioista, varsinkin taloudellisesti. Kato, eihän sekään kerro siinä, että siellä on ihmisiä suoraan sanottuna keskitysleireillä, tai no, uudelleenkoulutusleireillä, niin kuin vähän eri maakunnissa, miten Hongkongin, no, demokratia, mikä siellä nyt olikaan, niin tuhottiin, ja miten on paljon uusia elimiä nyt niin kuin elinkauppamarkkinoilla myynnissä. Niin, tällaista ei niin kuin kerrota sinänsä. Eli tässä on nyt pikkusen kai huolta vähän enemmänkin, että kun maailmantalous on menossa niin kuin, no, taloudelliseen taantumaan ja lamaakin, katsotaan nyt miten pahasti tämä sotku oikein pahenee, ainahan se voi mennä pahemmaksi, ja Kiinan niin kuin salailu ei nyt ainakaan auta asiaa. Kiinassa on hemmetimoisia ongelmia sinänsä. Eli miljoonakaupungithan on kiinni, tämä koronarajoitteet ja muut vastaavat. Siellä joidenkin arvioiden mitä satoja miljoonia, jotkut puhuu 300 miljoonasta ihmisestä. Niin kuin käy siinä suurin piirtein, mitä Yhdysvalloissa on asukkaita. Niin ne ei pääse liikkumaan, koska korona pistänyt kaiken kiinni. Ne ei pääse töihin tai mitään muuta vastaavaa tekemään. Tänne jotkut pääsee, niin ne joutuu nukkumaan työpaikoilla. Siinä on työpaikkauskollisuutta vai mitä? Eli tämä on aika karua. Vienti ja tuonti on vähentynyt merkittävästi nykytilanteen. Ja niin kuin sanoin, velkaa on kertynyt. Eli ehkä sen takia tätä lukuja ei julkaista sinänsä. Eli tämä on melkoinen sotku, mikä on tulossa. Eli nyt kannattaa olla niin kuin aika huolissaan. No, kai tässä on muutenkin, mistä pitää olla huolissaan. Mutta myös siitä, mitä se kommunistinen puolue tekee Kiinassa, estääkseen, ettei tämä horjuta sen valtaa. Eli tässä ollaan oikeasti jännän äärellä tältä osin. Kiina salasi talouslukunsa, ja me ei tiedetä kunnolla, mitä siellä hemmettisellä maassa tapahtuu. Siis ihmisoikeusrikkomuksista ja puolueen korruptiosta ynnä muusta kaikesta mukavasta siis. Ei tule mitään tietoa. Tämä on aika karu tilanne tässä vaiheessa. Ja nyt se on salannut. Se ei edes julkistanut minkälaisia niin kuin lukuja, että niin kuin tällaisia niin kuin länsimaissa tehdään, että no tällaiset on nämä luvut, no sitten katsotaan vaan, että kuinka luotettavia ne on. Ja länsimaissakin on vähän epäluottamusta, että miten hyvin nämä talousluvut pitää paikkansa. Joissain maissa valehdellaan suoraan, niin kuin Kiinassa, mutta nyt se ei tehnyt mitään merkittävää julkistusta. Eli nyt on tehty hiljaisuus sinne. Ja tämä voi enteillä aika ikävää tilannetta. Tässä kaikki. Jatko.